Moi kaikille! Se olisi Erik Soisalo, Sork Eisalo täällä terve. Tässä videossa ajattelin, että voisin kertoa itsestäni pikkaisen, kun en ole tällä kanavalla vielä kertonutkaan. No ensinnäkin mun entinen kanava on nimeltään ekiboy.musaman. Ja sit se on hymiö, mutta se on se tili ei ole valitettavasti enää käytössä, jonka takia tulen tekemään tälle tilille sitten tulevaisuudessakin videoita, kuten tähänkin mennessä olen tehnyt. Olen tosiaan Erik ja minulla on Toureten syndrooma, joten älkää ihmetelkö, jos jossain videossa tulee jotain outoa liikettä tai huudahdusta tai jotain. Se on sitä kyseistä Tourettea. Ja jos haluatte saada lisätietoa, niin te voitte joko tulla kommenteissa kysymään, vastaan mielelläni, jos vain ehdin kautta muistan. Ja toinen, mistä saa lisätietoa, jos niikseen, niin tsekaatkaapas YouTubesta semmonen dokkari kuin Liian pelottava lapsi. Niitä on yhteensä 3 videoa. Alkuperäinen Liian pelottava lapsi. Samalla nimellä löytyy semmonen kuin Mitä kuuluu nyt? Jokainen on tehty eri vuonna tietenkin. Ensimmäinen se Liian pelottava lapsi on vuonna 2018. Mitä kuuluu nyt, Erik? Se on vuonna 2020. Ja se viimeinen on 2022. Eli näin. Yhdestä dokkarista tuttu, itse asiassa 2 tuttu Minni on tässä. Minni! Kerro terveisiä. Tässä on se dokkarissa tuttu Minni vanha huora. Eikös näin ole asiat? No totta vitussa saa tänään paskaperse sanoa se poika siinä dokkarissa, eli minä. Mutta se olisi nyt semmonen juttu, että kiitos näkemiin. Jatketaan tuonnemmassa videossa.